haluaisitko sä tulla istumaan mun olkapäille? Me ollaan cheerleadereita, niin meillä on... Me jaksetaan. Niin. Joo. Mä jätän väliin. Ei, te saatte halit. Se menee äkkiä. Te ootte ihan parhaita. Kaikki suomen ruotsalaiset tulee rakastamaan sua. Laita jalka tähän. Ja ota kiinni tästä näistä olkapäistä. Tuu istumaan. Pian on jo 10 sekuntia mennyt. Wop! 3, 2, 1. Fiffi vittu! Hei 100 poäng per lagmedlem!